Tervetuloa ilmatieteen laitokselle. En tiedä kuinka moni tästä aikaisemmin käynyt täällä. Mä tiedän, että muutamat täällä on tunnetut tutut kasvot, jotka on käynyt ainakin täällä. Että en tiedä, onko muille tuttu. Ihan lyhyesti tässä, tuossa yritin sanoa, että en tiedä kuuliko kaikki, mutta meillä tehdään silleen, että pikkasen ensin kerran tässä niin slaidi showta, en tiedä, tuo mukaan ei nyt liian tyyliseksi mene. Kävään sitten tuossa urkimassa tuosta meidän avaruuslaboratoriossa. Siellä on tällä hetkellä, en ihan tiedä minkä, painemittalaitteen testaus menossa, mutta liittyen tässä esityksessä olevaan hankkeisiin todennäköisesti on siellä menoa. Eli meillä on paljon havaintoja eri asioista ja tutkat tietysti on näkyvimmät. Tässä on yksi tutka tuolta pohjoisesta mittauksia sieltä maan pinnalta, niin saadaan aikaiseksi. Hyvät sää 20 ja seuraava NASA Mars Rover 20, jotka nyt on tällä hetkellä meillä ne akuutimmat. Meillä on vähän tämmöinen loppunut missio, joka oli onnistunut, oli tämä Phoenix 2007. Mikä on levittäytynyt tänne silleen, että siis tiivistää itselle tänne niin kuin... No voisitte tulla pistäytymään tässä, jos ei vaan kaikille tänne tänne. Tämä on meidän laboratoriotila, missä me testataan meidän omiin. Jossa testataan meidän mittalaitteita tulevia Mars-hankkeita varten. Täällä on kaksi jääkaappia tällä hetkellä. Tuo pieni, mikä on tuolla takana, siinä on syklataan, eli kiertää. Sitä ajetaan ehkä noin viikko, kaksi, jopa kuukausi, joka toimii täällä. Tai sitten täällä sitten se on ne stabiloituneet, ei enää muuttunut enää mihinkään suuntaan. Ajankoita kosteutta. Tämä ei ole siis tila, missä rakennettaisiin itse asiassa avaruuslaitteita sinänsä, koska ne kaikki rakennetaan nyt valitsit tuolla saanut. Ei ole ketään nyt ollut tuolla meidän tuolla rakentelutilassa, mikä on tuolla lasien takana tuolla, eli siellä on tämmöinen avaruus. Tai siis yleensä se, että se iso, onko se 9000 vai mikä sertifioitu. Eli se on niin tosi puhdas tila, että jos, niin kuin, koska avaruuslaitteessa on semmoinen, kun ne rakennetaan meillä käsi täällä, käsityönä, alusta loppuun. On toki piirretty, että se tulee valmiina ja komponentti on valmiina, mutta se itse juottaminen kaikki tähän käsityönä tuolla. Se on hidasti työtä ja niitä ei itse hirveän paljon pysty tekemään kerran. Tällainen prototyyppi, täällä on kaikenlaista tehdään. Tällä puolella tässä tehdään niitä ihan prototyyppiä, semmoisia työpuotamalleja, testaillaan uusia ideoita komponenteilla ja piirilevyjä, mitä on tehty ja sitten katsotaan, että toimiiko se periaatteessa. Ja sitten, jos toimii, niin sitten pikkuhiljaa vielä tuonne testinoihin, missä äsken oltiin, niin sinne ja katsotaan, miten ne toimii siellä. Ja sitten jos ne toimii edelleenkin ja kaikki näyttää hyvin, niin hyvältä, niin sitten mennään. Ehkä joskus päätyy tuonne lentovallion rakennuspuolelle ja sitten rakennetaan ne loppuun asti testien yli ja toimitetaan sitten pakettina NASAlle kaikki meidän hankkeet. Ei mitään sellaista sanotaan suurtuotantoa ole tällä hetkellä, mutta kun näin säädettiin. Nyt tässä on tehty jopa automatisointia sen verran, että siinä on tuommoinen ihan ruumi, joka pyörittää sitä, ettei tarvitse enää käsillä tökkiä sitä. Testauksesta, sehän on hirveän monivaiheinen testaus, että testataan ja joo. Sitten kun se on vielä valmis ja kytketään sinne, niin sitten on vielä ne joo. Integraatio, että kaikki laitteet toimii yhdessä sitten, niin siinä totta. Ruotaan. Testihan on sitä, että... Testihan on semmoinen, että korjaamaan laitteet. Tavoin, ei mene pitkään. Tarkoitus on ollut Marsissa.
Ja et siis tässä lakataan, että siinä oli yksittäiset komponentit oli joiden muiden patenttia alkaa asia. Muistaakseni Elias oli prosessi, kun patentoi asioita, jotka kuitenkin perustuu tunnettuun teknologiaan. Jos mennään sanotaan Cassinin höyhensistä jonkun verran, niin täällä on Cassinin höyhensin paineanturin ihan 1:1 malli ja ihan siis kaikki ne mutkinen kerä. Joku on joskus miettinyt, että tuo höyhensin laskeutumisalusnäytillä ja sieltä tuosta, mikä tuo levy tuossa on, niin tää on ulkopuolella sieltä ja se löytyy ihan sieltä höyhens laskeutujan sieltä niinku mallista, mikä sielläkin on, että se ei ole niinku sen verran hyvä malli, että jos joskus Lontoossa käytte, niin käykää kurkkaamassa, löytettekö tämmösen pienen tämmösen putken pätkän sieltä ja sitten voitte olla siellä se ilman. Se tuottaa spesifioidut nuo paineanturit ja ne kun ei tietty paljon kuin paine on tietenkään sillä kun ollaan titanissa, niin piti vähän laittaa eri painealueille olevia painemittari tai mittalaitteita tai suunniteltu muoto sillä tavalla, kun vain ainoastaan tätä laskeutumista varten ja sillä tietysti aerodynaamisesti aika merkittävä työ aikoinaan. Ja sitten sen tietysti halusi tämä firma, joka tämän teki, niin tietysti sitten hyödyntää myös maanpäällisissä sopimuksissa sitä tietotaitoa siinä. Mutta siis käy se katsoa, sehän oli aika hyvin se mittaa sen paineen sit profiilin kokonaisesta titanin kaasukehästä ylhäältä alas asti laskeutumisen aikana. Ja se on edelleenkin ainoa sanota, että siihen pitää katkea veden, niin kuin julkisen veden tulo. Missä sankot on? Mitä? Missä sankot on? Ämpäri? Ei, se menee automaattisesti. Jossa meillä joka perjantaina kello 1 on ilmoitetaan sen työntekijöitä, ketkä talossa sattuu sillä hetkellä olemaan, niin on semmoinen puolen tunnin sää, viikonlopun sääennuste tai tulevan viikon sääennuste. Tai jos on sattuu vaikka juhannus lähellä olemaan, niin juhannuksen säätä tai pääsisäätä todennäköisesti nyt kun on. Niin semmoinen säähän tämmöiset viranomaiset palvelut, niin ne on meidän heiniä täällä ilmoitetalossa, koska valtion ylläpitämä ja veronmaksajien rahoilla tehdään tätä työtä täällä hyvin pitkälti. Joko suomalaiset tai eurooppalaisten veronmaksajien rahoilla. Esimerkiksi ihan tämmöistä, että viralliset varoitukset tulee ilmatieteenlaitokselta, että niitä ei voi kukaan muu antaa, jos liittyy säähän, niin ne on meidän kohta sen sääennusteen kysymään vaikka sen omalle kesämökille, jos haluaa. Sitten tietysti lentosää on yksi, mikä on kanssa ilmatieteenlaitoksen heiniä. Sitä on tähän myös Rovaniemellä, ei pelkästään täällä ilmatieteen, täällä Kumpulassa. Itse olen yhden lentosääprojektin tutkimusprojektin projektipäällikkö. Toisella tavalla mä sen fysiologisen periaatteeseen mene, koska en ole insinööri, niin paljon tuon fysiologian niin paljon, niin kakkara voi puhua väärästä. Onko teillä aallon merkitty sillä aallon merkitty? On, se on tuossa lukien, että se on tärästä ja tuomu on tärästä. Joo, niin on 1 per 2.